Arvoisa yleisö, tervetuloa aurinkoiseen Malesiaan, jossa ajetaan tänään Sepangin moottoriurheilun radalla Formula 1 osakilpailu. Ja ruudussa 7 on Kimi Räikkönen lootuksessaan. Takanaan Rosberg, Button, Mark Webber, Felipe Massa. Edessään Schumacher, Hamilton, Grosjean, Maldonado. Ja valot sammuvat ja kisa lähtee liikenteeseen tästä. Pientä sutimista, mutta kun renkaat ovat pidon, niin kaikki puolet kersitse siihen suunnilleen. Ja ei kun ensimmäistä mutkaa kohti, vaan pitää ottaa ihan iisisti, ettei nyt tuu mitään. Ei nyt vaan kävis mitenkään tässä ekassa mutkassa. On aina yleensä aika ahas paikka. Aika lähellä tuo Alonson takarenka. Ai, vähän osuukin, mutta ei vaurita kellekään, niin kellä ei tarvitse itkeä tässä nyt yhtään sitten. Formula on mulla aika iso juttu niinku aina, sille mä oon kahtonut niitä, mä oon pelannut formula-pelejä. Mutta en mä ikinä ennen kokeillut selostamista, mä veikkaan, että tästä ei tuu mitään hyvää. Vettel tulee, ai ette vähän osuu, mutta ei. Hyvin menee vieläkin. Pastor Maldonado johtaa kisaa tällä hetkellä, yllätys nimi kieltämättä. Pikkusen omalaatuista ajolinjat mulla. Maldonado ehkä pääsee pikkusen karkuun siinä. Takana kärkkyy Alonso kyllä nälkäisenä tätä mun paikkaa, mutta ihan helpolla me ei sitä sille anneta. Tullaan tähän ensimmäistä kertaa tähän tiukkaan neulan silmään, joka ei ole kyllä kovin tiukka kakkosvaihtelu, kuitenkin mennään vähän rengaslukihteen, mutta hyvin pärjätään vielä. Sitten tulee, että tämä on erittäin haastava rata. Vähän näkyy olevan vielä pito kadoksissa näissä mun renkaissa, että saattaa olla vähän säädötkin, että olisi ollut hiomisen varaa, mutta näillä mennään nyt. Vettel Alonso pääsi eelle pienen lipsauksen takia. Ja vähän huonolla linjalla tultiin tuohon toiseen mutkaan tähän takasuoralle lähitteessä. Mä oon pikkusen jäänyt noista maailmanmestarista, mutta kyllä tämä tästä. Viimeinen mutka, kakkosvaihteella. Hidas, vaativa. Varoa, ettei lipsu samalla. Niin juuri näin. Ettei vaan pääsisi tollaista tapahtumaan. Tässä on ehkä mun suuri heikkous. Kyllä mä ehkä osaan ajaa just niinku muuten, mutta sieltä pääsi nyt Pattoni kyllä eilen vähän ilkeästi ja Hamiltoni kärkkyy kyllä takana ja näin pidetään kuitenkin se ykkösmutka on rohkeasti se oma linja ja oma paikka, että ei päästetä niitä niin helpolla meidän elle. Ilman ajoapuja ajan ja pelinä toimii siis 2012 vuoden Formula 1 peli Codemastersilta. Ja jos niinku ketään niinku vielä tarkemmin kiinnostaa, niin tekoäly on niinku, onko tämä nyt professional tasolla, eli toiseksi vaikein, koska vaikein taso on jo sitten minulle liikaa. En mä mikään maaginen kuski oo, vaikka tykkäkään jo peleistä. Rattiohjelmina mulla toimii Fanaticin GT2 ratti, aika arvokas vehje, mutta tykkään. Ja ajetaan tänään 14 kierrosta 25%, se on semmonen puolisen tuntia, vähän vajaa, 20 minuuttia sitä luokkaa. Violettia näyttää sektori, niin se kyllä kuuluu tokalla kierroksella. Se on ihan normaalia tässä iässä. Vähän lensikersiä sinne väliin ja tullaan tähän haastavaan kolmossektorin loppuun kohti. Tämä mutka on jostain syystä aina mulle hirveän vaikea, koska se vähän tuolle jyrkkenee kesken kaiken. Meillä kärkkyy kyllä nyt. Onko siellä Jenson Button peräti? Kyllä, kärkkyy minun sijoitustani. Koittaa ei muusta päästä eelle, mutta ei taaskaan ihan helpolla sitä päästetä. Takasiiven mittauspaikka ohitettiin, mutta onneksi ne ei saa sitä vielä hyödyntää. Sieltä lähtee Button yrittämään ohitusta. Ja Hamilton on siinä vieressä. Mutta mitä tekee Button? Sinne meni pitkäksi ja reilusti. Omituinen virhe kyllä maailmanmestarilta. En olisi odottanut tuollaista, mutta ihan hyvin ohjelmoitu näköjään tää tekoäly tähän peliin. Joo. Vettel ja Alonso ja kumppanit, ketä siellä kärsi nyt onkaan, taitaa siellä meidän pastorikin olla, niin ne kyllä nyt vähän karkaa. Näytöstä vähän paasti siltä, että mä oon tässä semmosena tulppana nytte. Mutta tosiaan heillä ei periksi anneta. Ja katsotaan nyt mihin tää riittää. Mulla on vähän riskitaktiikka tässä, mulla ei oo tosiaan säädöt, ei oo ihan kuivan kelisen, että mulla on pikkusen semmoista säätön varaa, tai siis sellaista, että
koska tänne on nyt ennustettu, oliko 50% mahdollisuus sateelle. Niin tota, mä en halua ottaa niinku sen suhteen niinku turhia riskejä, että jos se auto on sitten ihan niinku ajokelvoton sateella ja taas vähän lipsuu. Ja tosiaan rengasseoksista valitsin kovemman tähän alkuun, että jos se sade tulee, niin ehkä mä pystyn sinnittelemään näillä sinne asti. Siinä missä muut joutuu hakemaan niinku USA-oksen jo aiemmin. Ja nuilla on sen takia pieni etu tässä. Toivottavasti tätä mun taktiikka nyt vähän niinku maksaa itsensä takaisin. Takaisin tullaan, Hamilton lähtee pyrkimään eelle ja pääseekin, mutta kuitataan se DRS:llä todennäköisesti tässä takasuoralla, ei kun etusuoralla takaisin. Ja siitä urut auki ja kerssiä ja DRS:ää päälle ja kerssiä ja derssiä ja sieltä lähetään. Lähenee ja ei aivan riitä, mutta katsotaan saadaanko ykkösmutka, joo. Katsotaan miten käypi. Hamilton pyörähtää. Osuu ilmeisesti johonkin keilaan tai mikä siinä olikaan siinä keskellä sitä mutkaa ja siinä meni Hamiltonin kisa kyllä vähän pilalle kieltämättä. Menitti monta sijaa ja antoi mulle pienen hetken rauhaa, mutta siellä on seuraavana Roman Grosjean, tallikaveri. Varmasti haluan näyttää, että mihin pystyy. No, Kimi ei ole tänään iskussa, olisiko vähän darra tai jotain vastaavaa, kun ei taho oikein ajolinnet löytyä niinku näkyy ja siellä on Grosjeani, tais pasauttaa justiinsa palasen nokkasiivestä tai jotain vastaavaa mun takarenkaaseen, kun vähän kuulosti kun se on tuo pamaus. Kerssiä säästellään lähinnä takasuoralle ja etusuoralle, koska siinä ne kiihdytykset on varmaan kaikista tärkeimmät sinänsä. Sitten kun siinä on vielä se DRS-alue, niin siitä saa varmaan ehkä suurimman hyödyn. Taas tullaan tähän haastavaan toiseksi viimeiseen mutkaan, joka ei mene, mulla on melkein ikinä nappi. Sieltä lähtee Grosjeani. Näkyy olevan päätylevy nokkasiivestä irti, että siinä se näkyy se kosautus. 10 minuuttia antaa kisa ensi aikaa sateeseen. Katsotaan, no, saadaanko Grosjean kiinni, derssiä ja kerssiä päällekkäin sinne ja 301 kilsaa tunnissa päästiin viimeksi, eikä se varmaan sen kovempaa mennyttekään tällä takia. Ja vähän ajoissa jarrutus, mutta katsotaan saadaanko kuitattua ekassa mutkan yhdistelmässä takaisin nuo sijat. Sinne tai siellä Grosjeani. Ihan rehti ohitus. Maldonado huitelee aivan omiaan. Sieltä on tullut kuitenkin hallitseva maailmanmestari ja ei hallitseva maailmanmestari, eli Alonso edelleen. Mutta eroa Maldonado on kuitenkin on kans 10,5 sekuntia, että varmaan se podiumi taitaa olla tänään niinku vähän out of question, mutta jospa tää mun riskitaktiikka ees onnistuisi. Tää vaan toi, että se sade tulisi niinku just oikeassa kohdassa, että se tulisi niinku sitten kun kaikki pehmeillä renkailla olevat tyypit on vaihtunut kovemman seoksen, niin sitten mulla olisi aika iskeä. Mutta toivotaan parasta. Ero kasvaa Maldonadon koko ajan ja tämmöiset pienet lipsaukset ei kyllä auta sitä ollenkaan. Nyt päästäis Grosjeanikin ihan kantaa ja tullaan tähän sanoisinko jopa ärsyttävän hankalaa. No mä sanoin sitä kyllä joka kierroksella tosta mutkasta, että mä inhoan sitä. Mä ihan oikeesti sydämeni kyllyydestä inhoan sitä. Takaan suoralla letkaa. Tässä on tämmönen nyt juna menossa ja sieltä olisi patonkia tulossa eelle ja mutta ei pääse ja nyt hiasetaan kyllä sen verran. Katsotaan, ei päässyt kyllä takaisin mittauspisteellekään kenenkään takana, että nyt ollaan vähän helisemässä, sitten tulee suoralla. Vasemmalta ja oikealta tullaan eelle, jos sitten mä huutaan. Elikkä toisin on vaan oikealla, mutta koska sieltä ei mahu. Grosjean tekee hienon ohituksen takasiivelle, mutta jälleen kerran kuittaa sen takaisin ykkös-kakkosmutkassa. Tuntuu olevan mun vahvuus tekoälyä vastaan tässä radassa. Nyt paetaan alas tätä ykkössektoria ja katsotaan miten menee. Ollaan vähän niinku omasta tahdistakin jäljessä nyt ja 15 sekuntia melkein Maldonado eroa, että kyllä ne
kärkimiehet menee nyt niin kaukana, että voi hylätä jo melkein ajatukset. Niillä on melkein varaa jo yhteen varikkopysähdykseen ilman, että mä otan nyt edes kiinni. Tässä kakkossektorin loppupuolella nyt paahetaan tätä pientä suorapätkää tähän neulasilmään, jossa mulla yleensä menee renkaat lukkoon. Katsotaan. Sekunti sekunnilla kasvaa toi ero. Mutta vaan eteenpäin, taaksepäin se vaan pienenee koko ajan. Kyllä siinä nyt on pieni rakokrosaa, niin että jos tää saataisiin piettyä, katsotaan miten käy. Nyt. Kävi vähän köpeilysti. Ei minkäännäköistä pitoa tuolla soralla. Hyvä, että päästiin kuitenkin takaisin liikenteeseen. Menetettiin aika monta asiaa. Menetettiin kuulkaa 8 asiaa ja nyt erittäin likaisilla renkailla takaa suoraan. Ei olla edes sekunnin päässä kenestäkään, niin ei saada edes terssiä tohon. Elikkä me menetettiin niinku tosi paljon suhteessa muihin. Erittäin oudot ajolinjat oli tuohon viimeiseen mutkaan. Loput kersistä pääsi painaa siihen ja takapäin kurkkiin Bruno Senna, joka ei saanut tällekään ollut muuten ajopaikkaa. Ehkä siksi, että no en rupea spekuloimaan. Sillä ei ollut rahaa. Puolustelevan linja ottaa Senna, ei päästä, ei anna tilaa ohitukselle. Siellä 7 kuitenkin nyt. Suunnilleen puolet rullikosta on ehkä käynyt varikolla. Mitä oli Petro meidän takana? Hauska fakta, 8 sijalla Caterham autossaan. Joka on minua 13 sekuntia jäljessä. Huomaa kyllä, että ei niinku minun ajota esimerkiksi tässä Formula 1, kun heti kun pääsee niinku nuo eelle, niin ne vetää semmoista kaulaa kyllä, että ei siinä ole mulla juuta eikä jaata sanottaessa. Olisi voinut tytä auto, jos olisin treenannut tätä rataa niin kuin enemmän kuin 2 kierrosta ennen tätä nauhoitusta. Joo, ihan varmasti saan kyllä kiinni, että turhaan yrittääkään kisaa itse. Me nyt tässä chillalla tuon takana ja toivotaan sitä sadetta. 5 minuutin päästä pitäisi kuulemma tulla. Tässä alkaa loppua kierrokset kohta kesken. Me ollaan puolessa välissä tällä hetkellä. Vettel tykittää nopeimpia kierroksia, 1.40.2, meidän nopea on 1.44.4. Sinne kartaa se toinen puolisko tästä porukasta nyt kans varikolle. Ja meidän edellämme näkyy kaukana Pastor Maldonadon auto. Ja tämä tarkoittaa sitä, että hänellä todellakin oli varaa tähän yhteen pysähdykseen ilman, että menee tie sijaan minulle. Kyllä näkyy Williams kulkevan tänään hyvin. Kulkisi vaan Valtteri Bottaksellakin tänä vuonna yhtä hyvin kuin nyt Maldonadolla. Kierros 8. Pilvi alkaa kertyä kyllä jo taivaalle aika runsaasti, että jos se kohta sieltä alkaisi se tihku tulla. Kohta alkaa varmaan loppua nimittäin näistä renkaistakin paras suorituskyky, että katsotaan mihin nää riittää nyt. Kierroksella 9 olisi tarkoitus tehdä se varikkopysäys niin alkuperäisen suunnitelman mukaan, mutta se voi mennä pieleen, jos se sade tuleekin vähän huono aika. Maximum attack on Maldonadolla, pastorillamme. Kyllä se onnistuu tuossa kaulavetelmassa aika hyvin. Takana on Roosberg, 12.1 sekuntia. Ai, nyt lipsuu taas kyllä pahasti. En tiedä, onko se sitten ajajasta kiinni vai olisiko nuo renkaat kuitenkin jo niin lopussa. Niin, hauska fakta, mutta että tämähän ei oo tosiaan live-kommentteeri, että tää on niinku, mä katon tätä mun ajamista nauhalta ja selostan tähän päälle. Että en voi pistää huonoa niinku juontoa senkään piikkiin. Renkaiden kulumat, no ei nuo nyt niin huonossa kunnossa vielä oo. Että eiköhän me nuillakin niinku joku ylimääräinen kierros pärjätä.
Ja bensaa näkyy olevan sen verran ylimääräistä, että säädetään nuo seokset äkäisemmille, että palaa paremmin siellä moottorissa se töhnä ja... Ero Maldonado on se 5 sekuntia ja Rosberg vieläkin se 10 sekuntia, että... Kyllä se silti liian paljon aina joka kierroksella kasvaa. Kasvaa eteenpäin ja kutistuu taaksepäin. Tää olen huono kuski, syytän itseäni siitä. Mutta ei se mitään. Ainakin mulla on hauska. Ihan semihauska. Oli tätä nauttaessa ihan oikeesti. No ei tätä juontoa nauttaessa ehkä. Ja nyt menee taas, ai ei näin, ei hyvänen aika. On taas renkaat sitten niin soraset, että pitoa saapi hakea, jos kuin kauan. Ja Rosberg ottaa takapäin niin paljon kiinni, että... Ihan hyvin, toiseksi viimeinen mutki kuitenkin pysyy koossa ja vähän pujottelua, että nuo soraat tosta renkasta ehkä vähän äkimpää. Kulusi pois. Mennäänkö jo varikolle? Ei mennä vielä varikolle. Siitä vaan kerssihanat auki ja... Lähtö suoralle! Kierros 10! Ero Maldonado on jo 11 sekuntia. Ykkösmutkaa hiastetaan, katsotaan. Hyvin taittu. Jokohan sitä on, se on kyllä jo joku aika on mennyt siitä, kun se höpötti se mun kisa itse siitä sateesta, että onkohan sitä nyt tulossa vai eikö sitä ole, kun se olisi vähän niin kuin oleellinen asia minun taktiikan kannalta. Se olisi vähän valaista lisää, kun... Ihan tyhjä väli mulla tässä, ei kumpaankaan suuntaan näy vielä ketään, että... Kyllä sieltä kohta alkaa tulla taas porukkaa takapäin kurkistelemaan, että hei, että olisiko teillä hetki aikaa puhua Jeesuksesta, että... Noniin, siinä se tuli kuin tilauksesta. Sadetta alkaa tulla radalle, ne on vähän liian myöhään kyllä, 4 kertaa enää maaliin. Mulla pitää joka tapauksessa käydä tässä välissä varikolla varmaan. Toisaalta sitä sadetta ei vielä näy varsinaisesti missään. Ja niinku sadekelin renkaat kyllä sulaa sitten kuivalla tosi äkkiä alle. Katsotaan miten käy. Sieltä varikkotaktiikasta välikelin renkaat miehille valmiiksi. Joko me mennään ottamaan ne? Ei vielä. Tai vielä mennään yksi kierros näillä kovemmilla renkailla. Katsotaan. Kyllä nää varmaan kestää, ei nää näytä niin hirveän huonolta vieläkään. Joo, kyllä. Vähän on pito hakusessa, että... Siinä kerättiin vähän kumimurusia ajolinjan ulkopuolelta. Vaikuttaa totta kai pitoon ja... Toivottavasti ne kuluu äkkiä pois. Bensa on edelleen ylimääräisten kierroksen varten, joten pystyy pitämään sitä rikkaampaa seosta. Tai voimakkaampaa seosta, miten sen suomeksi sanoskaan. Hehe. Niin. Vähän äkäisempiä tehoja saa tuosta moottorista irti, mutta... Totta kai se ylimääräinen bensalasti aina painaa. En tiedä kumpi on sitten loppuunsa parempi vaihtoehto. Kevyt auto, joka polttaa vähemmän bensaa. Nyt mentiin taas leveäksi. Kyllä se alkaa varmaan nää... Renkaat olla aika finaalissa, kuten näkyy. Ja ihan ympäri mennään. Hirveän läheltä mentiin kyllä mersuja, että hyvä, ettei osunut. Ja siinä meni Ehler, meidän Patonkin kaverimme Grosjean. Ja vielä Patton ja Sergio Seco Perez, joka Sauberilla ajelee vielä 2012, mutta siinä tälle kaudelle sitten mersulle. Tuli muistutus, että pitäisi käyttää molempia kuivan kelin renkaita, mutta heti näkyy tihkusadetta sen jälkeen, että mahtaneeko tuo olla hyvä? Ei ollut ihan hyvä idea, joten vaihtaa takaisin välikelin renkaille ja nyt on varmaan jo pakko lähteä varikolle, että ei kannata luottaa enää näihin renkaisiin. Joo, sinne kurvaa.
paetaan alas varikosoveen ja sieltä tulee taas autoa edes. Jos vaikka kuin paljon. Sinne miehet mustissa vaihtaa vihreällä radalla merkityt välikelirenkaat. 3,5 sekuntia vaihtus munkin auton kesärenkaat noin äkkiä tänä keväänä. Ja nyt näyttää olevan aika tyhjä väli, katsotaan miten käypi näitten renkaitten kanssa. Tullaan ekaan mutkaan. Täällä näkyy tihkusadetta, joten saattaa olla ihan hyvä aika oli mulla laittaa nämä, mutta... Renkaat on vielä tietenkin kylmät, joten... Tulee olemaan vielä ongelmia. Hyvältä näyttää tähän mennessä ainakin. DRS lähti siinä. Kisatuomarit sanoi, että joo, että alkaa olla märkää, että ei käytetä sitä ja... Melko kyllä liukkaalta näyttää tuo touhu vielä, että... En tiedä, johtuuko se sitten noista renkaiden lämpötiloista vai eikö tälle saada vielä tarpeeksi vai mikä tässä on homman nimi, mutta Kamui Kobayashi ja Paul Di Resta. No Paul Di Resta ei vielä ihan päässyt eilen, mutta tässä suoralla tulee menemään aivan niinku leppäkeihäs lennähtää ohi, jos mä en blokii sitä liikaa. Tää on ne tahansille se paikka reilusti nyt, ei meillä ole mitään maiksesta vastaan vielä. Tullaan kakkossektorin loppuun. Kisavaudista ollaan 23 sekuntia jäljessä, mutta se osa siitä menee kyllä varikkopuseuksen piikkiin. Ehkä. Tihkusadetta alkaa näkyä kyllä jo koko radalla, että... Niin, ja nyt sanotaan vielä kisainissa, että niinku renkaat mätsää kyllä... säätää hyvin, että... Kyllä oli oikea valinta, että... Jos olisi vielä nyt sileät kumit alla, niin ei me varmaan päästä sitä tätäkään suoraankaan kovin hyvin eteenpäin, että aika sopivaa aikaa vaihdettiin. Kyllä se tuo alkukierros oli tietenkin vähän kamppailua, mutta... Ai, pitkästi leveäksi ja sieltä tulee Heikki Kovalainen ja Lewis Hamilton edelle. Entiset tallikaverit vuosilta 2008 ja 2009. Ja... Pääsivät tuon lipsauksen takia kyllä aika kauas. Ihme hyvin kulkee vielä näköjään tuo silämpikin kummi, mutta nyt näkyy olevan ongelmissa molemmat. Ihan heittämällä pääsin välikelin kumeilla. Joo, ei oo kahta sanaa siinä ollut kyllä. Nyt tuolla parivaliokolla. Alkaa näkyä jo selvästi tuo kosteus tuosta ranan pinnastakin. Ehkä vähän leveäksi menee. Ei kyllä, ihan se myy hyvin pysyy. Vuosissa. Mutta kyllä näyttää kerta kaikkiaan liukkaalta tuo touhu, en tykkää märällä ajamisesta kyllä ollenkaan. Ihme hyvä vauhti ja Paul Di Restakin saa kuitenkin piettyä niillä slikseillä yllä, että... Katsotaan tuleeko hitaassa neulasilmässä ongelmaa. Ei, kyllä se taitaa lähteä siitä ihan hyvin kiihtymään. Kuulutasin kun ehkä vain meidän kolahus jostakin, olikohan joku nokkasiipi siinä. Nyt lipsuu taas kyllä niin pahasti, että Hamilton pääsee taas aivan kantaan. Mutta kyllä näkyy nyt olevan etu selvä kyllä jo välikelin renkaalla, mutta vähän liian myöhään, kierrosta liian myöhään. Ainakin, ellei montaakin. Ja lipsuu jälleen pahasti. Nyt alkaa olla kyllä jo... Kaatosade ennemmin mitään tihkua. Näkyy myöskin heikentynyt niin paljon, että... Tänä vuonna nyt tämä Malesian kisa oli yllättäen kuiva. Vuonna 2009 koko kisaan keskeytettiin kaatosateen takia. No ei tänään nyt vielä kaatosadetta ole onneksi. Mutta kyllä tämä kohta alkaa sitä varmaan vastata tätä menoa. Aivan kuin jäällä ajaisi, ei minkään näköistä pitoa, suoraan menevä eteenpäin, mutta samahan tuo näkyy olevan tuolla Direstalla. Kattokaa nyt, kuin lintassa menee. Ai. Viimeinen kierros lähti muuten siitä, by the way. Ja sijamme on 15. Saadaanko me tästä enää mitään napattua? No, Diresta varmaan menee jo tässä mutkassa. Koska... Hänellä on todella suuria ongelmia slipsiensä kanssa.
Fernando Alonso ajoi juuri maaliin, otti kisan voiton. Luulisin kärkikolmikon täydentävään. Tai siis kärkikolmikkoa täydentävään. Miten mä muotoilin tämän lauseen nyt? Kärkikolmikko kuitenkin kuuluu varmaan todennäköisesti sen lisäksi Sebastian Vettel ja yllättävän hyvin ajanut Pastori. Ja Maldonadoksi myös kutsutaan. Velikelirren kanssa näkyy toimivan suhteellisen hyvin. Hieman leveäksi menee jälleen. Ai, että on huteron näköistä touhua. Kyllä 13kin siihen näyttää oleva meidän näppien ulottumattomissa, ellei nyt jotain todella dramaattista. Kyllä siellä Kobayashi näkyis. Katsotaan miten käypi. Saattaa olla, että meillä tulee niin huono lähtö tähän. Joo, ei kahta sanaa mulla enää. Takaa suoralle viimeistä kertaa, todella lipsuen. Siihen kersit päälle ja vähän liian iso vaihekin täsmät silmään. Kerretään kuitenkin maaliin tuon 3 minuutin sisään ja sijoitus on ihan siedettävä 14. Jos sitä voi siedettäväksi sanoa, noo. Ottaen huomioon, kuin huonosti mä ajoin, niin on se ihan ymmärrettävä. Nopein kierroskin taisi olla niinku 3 sekuntia hitaampi, mitä kärkimiesten vastaavat. Ja kun kahtoo, niin takanakin on 2 miestä, joilla on nopeimmat kierrokset sekunteja nopeampia, mutta tämä oli nyt tällaista, ja hei, pistäkää kommentteihin, että mitä te tykkäsitte tästä. Mulla oli ainakin hauskaa tätä tehdessä, että mä todennäköisesti tuun tekemään tätä joka tapauksessa lisää, mutta jos on vastalauseita, niin sanokaa, ja jos on myötälauseita, niin saa niitäkin sanoa, että peace out.